Se on taas se aika vuodesta, kun uusia TV-ohjelmia ilmestyy kuin sieniä sateella. Vain elämä alkoi 5. lokakuuta 2012. Tällä hetkellä on 4. kausi menossa. Tulin kyselemään Itäkeskuksen ihmisiltä, jaksaako ohjelma vielä viihdyttää. Seuraatteko vain elämää ohjelmaa? En seuraa. Seuraatteko vain elämää ohjelmaa? No en seuraa. Ei kiinnosta yhtään. Seuraatteko vain elämää ohjelmaa? En seuraa.